No niin, nyt on polkimet vaihdettu. Ne on tommoset kombipolkimet, eli toisella puolella normaalit ja toisella lukkopolkimet. Kuitenkaan itse vielä niin ammattilainen on, että joka kerta polkisi oikealla pyöräilykengillä, niin mukava, että pystyy nyt sekä että tekemään. No niin, ensi kerralla sitten putsataan pyörä ja sen jälkeen voi lähteä jo liikenteeseen. Niin, nyt on todettu, että polkimet saadaan kengistä irti tai kengät polkimista, niin uskaltaa lähteä kevään ensimmäiselle lenkille.